Terve, mä oon Marja Ylikiikka, kivääriampuja Etelä-Pohjanmaalta ja mun tavoitteena on päästä Rio de Janeiron olympialaisiin. Mä olin noin 10-vuotias, kun tulin tänne radalle ensimmäisen kerran kaverin innoittamana. Noin 13-vuotiaana voitin ensimmäisen Suomen mestaruuteni, jota on nyt tämän 26 kappaletta. Tässä ammunnassa viehätti sen intensiivisyys ja rauhallisuus, pikkutarkkuus ja mahdollisuus menestyä ja päästä pitkälle totta kai. Nyt mulla on ammuntavuosia takana 25 ja tuon aikana mä oon saavuttanut useita EM-mitaleita ja 3 olympiaedustusta Atenas, Pekingis ja Lontoossa. Vielä mulla riittäisi intoa lähteä isoihin kisoihin, eli Rioon. Ammunnassa olympialaisiin päästäkseen täytyy saavuttaa maapaikka. Ja tänä vuonna noita maapaikkoja on jaossa 4. maailmankapin kilpailussa. Ne on Etelä-Koreassa, Yhdysvalloissa, Saksassa ja Azerbaidžanissa. Tällainen 4 kisan maailmankappiturneen ja aika lailla aikaa ja rahaa. Tästä ajasta vastaan minä, mutta siihen rahaosioon tarvitsen vähän sun apua. Tällainen 4 kilpailun turnee maksaa ehkä noin 6000 euroa. Ja Kiriringin ja sinun tuellasi toivoisin saavan 3000 euroa kasaan. Jos ostat mun fanituotteen, jotka löytyy tuosta tekstin alapuolelta, olet mukana tukemassa olympiaunelmaa.